Morjesta rakkaat YouTube-katsojat. Kun on naama aika pyörä, eikö se ole? Kisat lähestyy, voimamieskisat lähestyy, niin olen nyt syönyt aika paljon. Paino on noussunut aika paljon. Ja itse asiassa nyt on jossain vaiheessa tulossa kilpasyömiskisatkin, niin just tekin ennen semmoisen vesitankkauksen, niin yritän siihenkin valmistautua, niin nyt mä jälkikäteen vähän mietin, että minkä takia mä edes suostuisin siihen, että mulla on muutenkin ollut semmoisia päiviä, kun mä no, menen joku tyyli 12 jälkeen illalla nukkumaan. No, siinä käy töissä ja nyt olen vähän pidempiä työpäiviä tehnyt, sit menet salille ja sitten tuut kotiin, rupeat editoimaan videoita, sit välillä teet kotona töitä ja no, tietenkin ei nyt aina ole semmoisia päiviä, mutta on ollut semmoisia. Niin ei joo, joo, ei valehtele nyt, ei nyt koko ajan semmosia ole, ei tarvii tuntea sääli musta. Joo, mutta joo, minä aiheeseen. Ollaan tehty YouTube-live, ja monesti on kysytty, mistä kunnari saa rahaa matkustamiseen. Että ihmisiä on kiinnostanut semmoinen juttu, ja kysynyt, että minkälaista työtä mä teen, niin mä olen sanonut, että joo, että mä kiilotan autoja, fiksaa niitä, siivon sisältää, pistän pinnoituksia, niin sitten on sanottu, että joo, että ei tommosella alalla niinku hyvä palkka saa ja ei sillä voi tienata sen verran, että käy koko ajan matkustamassa. Joo, yleensä siinä palkka on semmoinen, on se mitä on, niin ei se nyt kovin hyvä palkka ole, mutta kun mä teen omalla yrityksellä sitä, niin mulla on, oli toiminimi, nyt mä teen nyt mulla vaihtui se toiminimi itse asiassa, niin sit mä teen niinku urakalla ja sit mä painan kans vähän enemmän hommi, niin kyllä sit pystyy niinku vähän enemmän tienaamakin. Että siinä on syytäkin, minkä takia mä halusin tehdä omalla yrityksellä ja urakalla, että mä en niinku viitti ihan tuntipalkalla tehdä. Niin, sit saa vähän niinku itse vaikuttaa, miten paljon tienat. Ja miten paljon mä sit tienata miksun, tai niinku miten paljon me tienataan sitten, että me pystytään käymään niin kuin lomilla näin usein. Ensinnäkin mä voin sanoa, että kaikki ne semmoiset lomat ja jutut, niin me ollaan yritetty ottaa kaikista mahdollisimman halvat lennot, majoitukset. Ei nyt kaikista. Tietenkin löytyy aina semmoisia halvempia juttuja, mutta yleensä yritetty katsoa semmoisia vähän niin kuin tarjouksia ja semmoisia, että ei olisi mitään kaikesta kalliimmasta päästä. Semmoinen niin kuin kohtuullisen, että tiedätkö, ei tarvii asumissa teltassa, että olisi kuitenkin joku hotelli, mutta halpa. Semmoisia yritetty etsiä, niin kuin näin. Esimerkiksi nyt käytiin Englantissa, niin lentoliput minulta ja miksulta edes takaisin 96 euroa. Ei se nyt kallis ollut. Tietenkin siellä paikan päällä, niin se alvasta oli kyllä kallis. Että jälkikäteen kyllä ajattelen, että ei se niin kuin loppujen lopuksi viikonlopusta, ei se nyt kauhean halpa ollutkaan, niin että mä en nyt kyllä laskenut, mutta veikkasin, että yli tonni meni reilusti, silti meni reilusti yli tonni se reissu. Olisi nyt tietänyt, että se näin kalliksi tulee olemaan, niin en olisi kyllä sinne päin lähtenyt. Mutta joo, miten paljon sitten tienata? Tietenkin mulla on se, että mä käyn töissä. Sieltä mä saan aika hyvin palkka, olen pystynyt tekemään itselleni. Tai niin kuin jos mä tekin toiminimellä ennen, niin sit se oli semmonen, että silloin kun mä lähetän lasku, siellä on jääkiekko MM-kisat, niin kuuluis vähän tähän asti, että vissiin Suomen teki maali. Mutta joo, mihin mä jäin nyt? No, mä käyn töissä, mä saan palkkaa, tai niin kuin mä tekin, toiminimellä tekin palkkaa, niin toiminimellä se juttu käy näin, että silloin kun mä lähetän lasku, he lähettää mulle rahat tilille, siitä mä maksan arvonlisävero, siitä mä maksan ennakkovero, siitä mä maksan kirjanpitäjälle, siitä mä maksan kaikki semmoset jutut pois, ja sit se ylimääräinen kaikki mitä jää, se on mun raha. Sit se kuukausittain vaihtuu tosi paljon. Miten isoja laskuja voin lähettää, ne lasku
summat muuttu, sitten muuttuu se arvonlisävero, muuttu ennakkovero itse asiassa, sitä pitää muuttaa itse. Mutta miten paljon sitten jää mulle tarkkaan, niin mä en oikeasti ole viittynyt sitä laskea tai katsoa. Se muuttuu kans aika paljon, että jos mä menen lomalle, viikoksi lomalle, siitä viikosta mä en saa rahaa. Tai sitten jos mulla on joku, vaikka nyt tulee helatorstai, niin jos mä en mene töihin, niin sit taas puuttuu. Että se vaikuttaa mun tuloihin aika paljon. Et silloin kun mä mennään lomalle, mä olen sanonutkin, että se, että mä käytän sen lomalle, se maks, niin kun sanotaan vaikka loma maksaa jonkun verran, sanotaan 500 euroa, mutta se ei ole vaan se 500 euroa, koska, mutta se on vielä lisäksi se, että mulla täytyy olla se viikon verran töistä pois, niin siitä mulla jää saamatta aika isot rahat kuitenkin, niin että se periaatteessa pitäisi laskea sinne lisäksi vielä. Mutta joo, miten no, Kunnari, puhu nyt suoraan, miten paljon sä tienat? Miten paljon te miksun kanssa tienatte, että te voitte käydä lomalla? Jos mä nyt ruppen ajattelemaan kahdesta, se voi olla, että se menee aika paljonkin ohi, mutta veikkasin semmonen 6000 euroa kuukautessa meidän tulot yhteensä. Se mitä jää niin kuin meillä. Veikkasin. Niin. Että siinä on niin kuin mun työt, mitä mä teen. Itse asiassa tästä YouTubesta tulisin jossain vaiheessa 250, vähän enemmänkin, lähes 300 euroa kuukautessa. Silloin kun käytin Kanarialla, tässä Gran Canarialla. Sen jälkeen se pikkasen laski, nyt se rupesi taas nousemaan. Nyt tällä hetkellä se on semmoinen 200 euroa kuukautessa, tulee siitä tuloja, että kiitokset teille kaikille, että se on teidän ansiosta, että te katsotte niitä videoita, niin olen tosi kiitollinen siitä. Olen nyt vähän päässä miettinyt, että ajattele, että jos siitä joskus sanotaan vaikka 5 vuoden päästä, tulisi mun niin kuin semmoinen työ, että mä kävisin vaan kuvaamassa ja editoimassa videoita, niin se olisi kyllä aika mahtava. Periaatteessa se on mahdollista. Tai on se mahdollista, niin toisetkin tekee YouTubettajat tekee näin, mutta silloin mulla pitää oppia kyllä vähän enemmän editoimaan ja paremmin ja tietenkin panostaa siihen kameravehkeihin ja osaamiseen ja siihenkin. No, katsotaan mitä tulevaisuus tuo. Mutta joo, sen verran mä tienatan. Noin veikkasin, että 6000 euroa kuukautessa miksun kanssa kahdesta, niin mun mielestä se on aika hyvin. Tai mun mielestä se on tosi hyvin. Tietenkin siihen tottuu aika äkkiä. Tällä hetkellä mä mietin, että raha puuttuu koko ajan. Voisi olla enemmän. Mä halusin enemmän. Siihen tottuu aika äkkiä. Niin. Mitä mä mietin vielä? Ai niin, mun piti tuota semmonen esimerkki, että miten toiset ihmiset elää ja miten toiset elää, niin me ollaan Miksun kanssa kuitenkin yritetty säästellä. Me säästellään aika hyvin, katso mitä me ostetaan ja näin poispäin. Eli kas, otetaan vaikka esimerkki, että meillä on yksi kaveri, kuka tienaa yksi varmaan saman verran kuin me tienataan Miksun kanssa kahdesta. Niin hänellä ei ole paljon kuluja. Hän asuu täällä on semmoinen yksi asunto työpaikalta mun mielestä, niin mun mielestä joskus sanoisin, että se maksaa siitä 400 euroa kuukaudessa. Sinne kuuluu kaikki vesi ja sähköt ja jutut. aika halpa, täytyy sanoa. Niin hänellä ei ole auto, hänellä on muija, hänellä on lapsi, sitä se tukee. Se lähettää varmaan, mä en tiedä miten paljon se lähettää, mutta jonkun verran varmaan lähettää sinne tänne. Raha, mutta mihin se pistää loput rahat sitten? Tulee mun kysymys ja mulla on tähän asti vielä itse asiassa, että mihin oikeasti menee rahat, koska hänellä on aina kuukauden lopussa sen verran rahaa tilillä. Hän käy kanssa lomalla aika usein. Ja silloin kun mä olen käynyt hänen kanssa joskus lomalla, niin se on oikein lomailla, että siinä ei paljon rahaa lueta. Niin sitten sanotaan vaikka semmoiset, mun mielestä semmoiset pikkujutut, ne on tosi tärkeitä. Otetaan vaikka puhelin. Mä en tiedä, pikkujuttu tai iso juttu. Halkenut joka suunnasta. Niin. 2 vuotta vanha. Maksoi alle 200 euroa. Verrattuna sitä kaveri. Siinä on ollut tyyli vuoden sisällä
kaksi iPhone 13 Pro. Ensimmäinen mun mielestä maksoi melkein 1 400 €. Siis siinä on mun mielestä joku tyyli 500 € maksava joku Samsungi ja sitten on vielä joku puhelin. Sitten siellä on joku kaikenlaisia juttuja. Niin, siihen menee jo. Sitten, mun mielestä käy aika usein syömässä, aina ennen joskus kävi ulkona ravintolassa sitten. Siihen menee. No käytän miekin miksun kanssa, mutta ei nyt kauhean usein mitään semmoisissa niin kuin ravintolissa. Sanotaan vaikka silloin, kun hän käy kaupassa, syö tosi paljon kans lihaa. Niin mäkin syön tosi paljon lihaa. Sanotaan, me syötän, jos me syötään vaikka saman verran, niin kyllä mä uskon, me syötän tyyli saman verran. Niin jos mä käyn ostamassa, niin mä kuitenkin ostan semmoinen halvemmassa päästä. Mä tykkään kanasta aika paljon ja kana on vähän halvempi. Tyyli 10 €, sanotaan vaikka kilohintana. Tykkään Kasslerista tosi paljon. Kassler on mun mielestä tosi hyvä. Hänkin tykkää Kasslerista, mutta yleensä hän ostaa kyllä semmoista, tiiäks, entrekotteja ja semmoisia vähän kalliimpia lihoja. Semmoinen tyyli 30 € kilo, niin hei, jos me syötän molemmat kiloa lihaa päivässä, mä voitan siitä jo 20 € päivässä. 10 päivää on 200 €, 30 päivää 600 € pelkästä lihasta. Siinä kaikki muut jutut lisäksi vielä, no totta kai ei se nyt kauhean paljon ehkä muuta syökä, kun siinä on syöty jo kiloa lihaa, niin, mutta silti. Kaikki semmoiset jutut, niin kaikki vaatteet, jutut, siitä se ero tulee. Ja uskon, että se on niinku pääsyy, minkä takia, tai niinku me ei nyt matkusteta, nyt ollaan itse asiassa jo käyty viime aikoina aika paljon matkustamassa, niin mulla oli pikkasen pistetty säästö kans niitä rahoja siinä joskus, niin mistä, jos joku ajattelee, että siinä livessä joskus ajattelin, että juut, kunnarin pitää varmaan semmoista vähän hämärä juttuja siellä. Että ei se voi olla, että se tienaa sen verran hyvin, että pystyy matkustamaan. Niin mulla oli itse asiassa veropalautuksia. Mä en tiedä, jos te pystytte katsomaan sitä, voitte tarkistamaan. Sain melkein 3 000 € veropalautuksia siinä viime vuonna. Plus sitten Virossa oli semmoinen juttu, kun oi, mun täytyy tehdä äkki, akku loppu. Virossa oli viime vuonna semmoinen juttu, että kun siellä maksettiin eläkettä, mutta siellä oli laki muuttus vähän, niin me maksettiin monta erilaista eläkettä, niin siellä yksi osa eläkkeestä sai ottaa niinku pois, koska se oli vähän niinku laitonta, tai niinku ei se ollut pakko maksaa, niin sen sai ottaa pois, niin tietenkin mä otin sen pois. Mä sain siitä, en nyt tarkka muista, mutta monta 1 000 € siitä sain kanssa. Itselle. Siitäkin maksettiin tietenkin Viron puolella vähän veroja, mutta tämän vuonna mä saan itse asiassa siitäkin vielä veron palautuksia, koska mä en ole Viron puolella mitä tienannut, mun mielestä pitäisi saada. Siinä kyllä täytyy tehdä hakemus. Tai ainakin viimeksi silloin, kun mä sain sieltä, mun mielestä sanotin näin, että siitä menee verot, mutta sä voit hakea se myöhemmin jälkikäteen. Juu, se täytyy hakea vielä. Joo, että tulevaisuudessa mä sain sieltä veropalautuksia vielä. Joo, YouTubesta, mä en muista, sanoisinko mä jo. Siitä tulee tällä hetkellä yli 200 €. Tuli aikaisemmin melkein 300 €. Kiitokset kaikille teille siitä. Toho sitten tommonen vastaus, mistä tulee raha matkustamiseen. Naamakin tuli punaiseksi, niin kuin olisin valehtellut. Hei, ihan rehellisesti sanoisin teille. Kiitos kun jaksasitte katsoa tätä videoa loppuun asti. Me nähdään taas seuraava video parissa. Se on moi.